Korvat soipi kyllä, vaikka oli kuulosuojaimet. Mutta on se nyt siisti. Pikkasen on jäässä tuo lehti jo, että tää on siinä mielessä myöhässä. Myöhässä pikkasen, mutta tuota, en mieti. Sitten jos olisi märempi, niin lähtisikö se niin tarkkaan kuitenkin. Ja tuossa kokeneemmat sanoo, että se on, kunhan se pikkasen on jäässä, niin se on paremmin lähtee. Silleen.